tolla lailla. Sitten tehdään tollain, niin sitten lukee chattiakin. Näin lukee sitten chattia. Paitsi että yksi ongelma, mikä tässä on. Valaisuus on huono. Mä korjaan asian. Tehdään pieni korjaus. Noin. Noni, vähän parempi. Aika paljon parempi. Ruvetaan tosiaan pelaamaan. Ja heti ensimmäisenä kuolema. Teräs muuten. Tommonen vielä. Sitten pistää. Oi. Hyvä. Ai! Tästä ne ylös. Ai, tulee osumaan. Nämä haulikot on aika hyviä, näitä. Aika hyvät näitä tyyppejä vastaan. Noi. Open the gates and release the clones. How many sinister clones does it take to kill Deadpool? Sitten pistoolit. You make our head hurt. Ai jaa.
Kiva, kun toi yks ampuu ja huuti. Älä nyt karkaile. Ja huuti. Vittu noitten tyyppiin kanssa, noi jotka ampuu tota sädettä. Ei, ja sija. Mä painoin sitä B-tä. Sit sä en voinut hyväksyä. Se toinen meni. Ai. Would it kill you to do a better job killing them? Eroon tosta. Sitten läsärit. Tää kohta menee paljon paremmin kuin viime kerralla. Paljon paremmin. Onneksi mä en yrittänyt tätä kohtaa liian pitkään viime kerralla.
melkein kuolin kuitenkin. Olisiko jotain auttavia asioita, mitä voisi päivitellä? Se on vaikka toi. Ja make päälle. Tää yksi ton. On noin arvokas. Tämä maksaa noin paljon. Tämäkin maksaa noin paljon. Sitä on vaikka toi. Teräs. Toi tosta pois. Yksi juttu täällä. Täältä kokonaisuutta. Noin. Yeah. Now with ninja slice and dice attack. The sentinels really tore this place apart. It's amazing that anyone survived. No one survived, champ. No one. Nine. Killing muscles are... Säästetään melkein toi yks... ...läsäri pahan päivän varalle. Ei, mä kuolin! Voi miten toi miina vaikutti muka... ...noin kauas... Ei helvettiä alusta! On tää inhottava. No, menen nyt pois siitä. Hei. Ei kumpikaan. Niin. Ärsyttävä ku alusta. Pistää toi nyt päälle sit. These sinister clones does it take to kill Deadpool? 1 million? Tricked you. Can't be killed. You make our head hurt. I call this the part where you die. Defeated them, but you will never survive it all.
don't use that momentum, I swear I'm gonna kill myself. Hey, what's your blood type? Tulkaas tänne päin. Ai! Hyvä. Mitäs nyt sitten? Otetaan. Läsäreitä ei ole nyt toistaiseksi yhtään. Vain kaksi. Siellä on tyyppi heti rynkkykädessä. Muskelees. This is the part where I kick your ass. Ai, ai, ai. Liikaa asumia. Ei. Hiilaisitko? Ai jumalauta, mikä, ei helvetin perkele, miksei, kato, kermaa, erittäin paljon kiitoksia raidista, 3 katsojaa voimin, miten sulla meni loppupelit, miksei alertti kuulunut? Kysynpähän vaan, että miksei alertti kuulunut? Mulle hyvin meni, hoidettiin sivutehtäviä. Noni, se on mukava kuulla. Miten mä nyt on raidiäänen refressaan? Tiedä, mistä johtuu toi. No mulla on 49 mining, niin mitä veikkaat? Aa, okei, no ei se sit niin paljon, sulla on ehkä 3000. Mulla on 2300. Ai niin juu. Mikä? Mulla on puketta, jos mulla on joo. Stollain. Johtuu varmaan tästä. Vähän luule. Joo.
Minulla oli sattumoisin toi noi kaiuttimien ääni liian pienellä. Sen takia ei kuulunut. Upsis. On tää tämmöstä. Aina saa olla säätämässä. Turtelesi. Juu, mulla on se alerttina tuolla vitsien perässä. Vitsien perässä tosiaan. Aina jokin ei toimi. Se on sellaista. Ja vittu kun mä kuolin. Siis tää kohta. Tää on ihan... Ai! Tää on ihan anaalista. Oikeesti. Siis... Hyvä. Saatiin kaksi noita tyyppiä yhdellä kertaa pois. Just vähän. Moi. Sitten pistoolit. Säästetään vähän haulikopanoksia. Otetaan noin. Siis mä en vaan tiedä. Tää alku menee hyvin. Siis mä oon saanut menemään. Ais! Liikaa väkeä. No! Hyvä. Saatiin toi tyyppi pois kuvioista. Otetaan varoiksi noin. Ei tuhlata nyt fläsäreitä. Olisiko jompikumpi teistä hyvä? Nää tyypit on ikäviä vihollisia, kun on tommosia sairaan nopeita, ne hyppii ja pomppii joka saatanan suuntaan. Ja sitten ampuu tommosella jollain plasma-aseella, en tiedä mikä on. Nyt noi fläsärit käyttöön. Sitten tulisitko tänne alas? Tapellaan täällä. Tänne näin. Jos tää nyt luonnais vähän parempi. Toimilla on pyssyt ja tekee shieldin, niin on rasittavia. No en mä tiedä. Ei ne enää.
silloin pahoja tyyppejä. Siis silloin. Mä oon keksinyt tavan, miten ne saa aika helposti hoideltua. Mut noi konekiväärimiehet tässä pelissä on pahimmat viholliset. Ja sitten noi, jotka hyppii ja pomppii, jotka ampuu plasma-aseella. Tää on tietysti mun mielipide. Mut sitten kun on kohta pelissä, et kompotetaan vielä tommoset niinku kusiset viholliset yhteen pakettiin, niin se ajaa sinut hulluksi. Voin sanoa. Flasherit on paras asia tässä pelissä. Voin sanoa. Niillä on hyvää käyttöä. Ne stunnaa hyvin helposti kaikki. Jolloin se... Ai ai! Hei! Ei! Ei! Tos meni... Oi sootano! Ei! Vittu sootano, kun mä en päässyt karkuun. Voi helvetti, kun se kynsi ämmä tuli tohon noin mun eteen. Mä en voinut mennä finissaan siitä tyyppiä. Ja tää peli on tästä hirveä. Nää checkpointit on ihan kusiset. So, joka kerta kun sä tuossa kohdassa kuolet, sä joudut aina tappeleen noin kolme läskiä. Ja sitten niitten jälkeen vihollisen. Sulla ei oo checkpointtia niitten jälkeen lainkaan. Ja sä joudut joka saatanan kerta tekeen tämän, että millä sä lähdet liikkeelle. Ai saatan! Hei. No niin. Onneksi tää haulikko on näin tehokas näitä vastaan. Vau, sä... Sitten... Pistoolin panokset. Sitten mennään... Juu. Mä tänne ylös. Mut se tässä onkin. Siis mä oon löytänyt taktiikan, miten pääsee tän alun hoitamaan, mutta ei ole vielä löytynyt semmoista niinku varmaa taktiikkaa sitten kun menee tonne ylös. Ehdottomasti. Päivitetään haulikot. Ai. Wow. No, hei, mä painoin B-tä. Miksi noi tyypit tuli tässä vaiheessa? Nämä. Oi helvetti. Astuisitko siihen karhurautaan? Noin, päästiin toisesta ero. Älä blokkaa koko ajan. Hyvä. Oi. Meinas käydä huonosti. Jostain sattuneesta syystä. Odotetaan innolla Deadpool 3 leffaa. Samoin myös. Toivottavasti se on vaan vanha tuttu Deadpool-elokuva. Niinku edellisetkin osat. Ettei olisi semmonen niinku köykänen versio, sanotaanko tällain.
tai up. Aa, okei. Okay. No onneksi tää peli on tästä fiksu, kun sä oot kerran tehnyt upgradeit jossain täällä, tai ihan missä vaan. Niitä ei tarvitse uudelleen tehdä. Et onneksi peli tallentaa sentään noi. Double frequency of extra momentum. No jostas nää on kalliita. Antaa olla. Säästetään nyt. Kiva kun sä ammut siellä. Noin. Älä tuu sotkemaan siihen, hyvä. Noin. Älä. Ei vittu toi konekiväri ukkoo tuossa noin. Saatana. Tää tuli sentään perässä. Noin. Saatiin toi hoideltu hyvin. Mun on pakko tehdä tällai. Noniin. Melkein jäis tunniin. Saanut tähtäintä kohdalleen. No niin, kuinka vitun monta luotia tarvitaan yhteen heppuun? Ja nimenomaan päähän. Aivan liikaa. Sitten... Tämä on konekivääri ukko. Okei, siellä on kolme. Te olette sopivasti siinä kasassa. Älä nyt, nainen. Kynsinainen, tuu sotkemaan asioita. Tuu tänne näin, hyvä. Tulkaa tänne. Tänne näin. Hyvä. Tää on vähän juust... Vähän ehkä juustoilun näköistä meininkiä, että mä menen joka kerta tänne alhaalle. Mut mun on pakko. Ei... Vaikka kun en mä voi jäädä tonne ylhäälle tappeleen, kun siellä on ne konekivääriukot. Ne tekee pientä damakea, mutta siinä on se ongelma, että sitten kun niitä on semmonen 3-4 ukkoa, niin ne tappaa sut aika yksikön. Se tekee tässä niinku se vaikeuden. Ja tää on normaalilla. Mä en edes halua kuvitellakaan, millainen peli tää on hardilla. Hyi. Tekee varmaan instant killia. Tänne näin sieltä. Vau, wow. Tolppa häiritti tota. Se oli tähtäimessä, näky punainen. Hyvä. Nyt voidaan käydä täällä. Ainakin...
niin, mitä sä? No, älä... Mistä lähtee nää tyypit on ruvennut nyt noin hankalia olemaan? Hei! Peli, älä muuta sääntöjä. Ota tosta sitten. Pakko oli tuhlata tommonen LB-liike. Se halunnut säästää pahempaan, koska tuolla tulee yks semmonen jäätyyppi. Ja yks mikä on ollut tosi kiva tässä pelissä. Snipu olisi helvetin hyvä ase ollut tähän peliin vielä. Miettikää meinaa. Sniper olisi niin hieno täräytellä täältä sopivalta etäisyydeltä näitä konekiväriuppi. Shoot, that was my favorite bullet. Can you send it back? Just don't lose it. Meillä on kuule Deadpool-panoksia piisaa. Näissä pistoleissa, ja miksei toi laskenut osumia, kun oli punaisella toi tähtäin. Se olisi ollut hyvä, niinpä. Ja niin Finlandille oikein mukavaa torstai alkuiltaa. Millain menee? Viimeinen kuukausi Persona 3 Reloadissa lähti käyntiin jänskättää, kun viimeinen osa Tartarosta tutkittavana ja koko tornin huipulla yksi tunnetuimmista RPG-bosseista. Okei. Okay. Joo. Kato! Hyvä! Shoutoutti toimii! Yes! Mä sain tommosen kehitettyä tänäänpä. Se näyttää klippejä, mut se on näköjään aavistuksen pieni. Missäs mulla oli se osa? Nyt on hyvä. On. Siis mä kysyin tuolta lehtäläiseltä neuvoa, että miten saa ton shoutout-homma. Mut toivotaan, että tää menee tolla. Kato, onhan se kiva nähdä klippejäkin. Laittaa shoutouttia. Ainakin minun mielestäni. Kuinka monta pistoolipanossa sä tarvit? Moi, kiitos. Kuulinko nimeni mainittavan? Kyllä kuulit. Niin toi. Mainitsin vain tossa, kun et meikäläisellä toi klippihomma toimii, et se näyttää klippejä. Että kiitoksia tosiaan mehtäläinen siitä, kun annoit neuvoa. Sitä mä tosiaan kehuin porukoille. Ai. Ai niin juu. Meinas vallan muuten unohtua asiasta toiseen. Nyt kun on porukkaa, niin meikäläinen on saanut toi, tai meikäläinen, en mä niitä kehittänyt, mutta mä oon saanut haltuun noille piteille omat semmoset
millaisia pitäisi sanoa, palkinto lunastukset, niin yhdessä piti sitä tohon, hetkinen, mun täytyy nyt tarkistaa, että mihin saakka mulla oli. Mistäs mä nyt pystyn taamaan ne? Probo. Eikö niin? Täältä. No momento. Hyvä, tää alkoi pelittää. Todellakin. Lähti juu tosiaan kerrasta. Skaalaus voi olla ehkä jonkun mielestä vituillaan, mutta... Tää on nyt näitä. Pikkuhiljaa nää kehittyy. Sanoisin näin. Mitäs se nyt oli? Se on täällä. Ihan saan selville. Niin, mulla on tosiaan palkintoon lunnastukset pittien kohdalla yhdestä tuohon 25 tonniin. Ja kiitos kuuluu tosiaan tolle roskapandaille, kun hän oli valmis tekemään meikäläiselle. Ja muutenkin roskapandaille kuuluu kyllä kiitokset myös mun kanavani. Noi, tää mun profiilikuvan, kun hän on sen tehnyt, ja sitten ne, se lukee PlayStation 4 pelit YMS. The Sentinels really tore this place apart. It's amazing that anyone survived. No one survived, champ. No one. Tää on tosiaan ollut hänestäkin iso apu. Ah, my killing muscles are starting to get tired. How many more of these stupid clones are there? Niin jotain tääkö. Joo, retreat! Tulkaapas pienemmät vihollisit tänne päin. Ei, nää on nää tyypit. Älä, ei, ja sit niillä on noin. Sarja tuli ase. Hyvä, noin. Ai. Ota siitä. Ai saakeli! Ota siitä. Hyvä. Saatiin hoideltua tämä tyyppi tästä. Hyvä. Se flasari tehdä sitten. Otetaan noi karhunraudat. Supposed to be. Piti. Ei pienintäkään rauhaa pelin puolesta.
Mistä ne on? Mistä ne ampuu? Aa, yksi konekiväriukko tuli siltaa pitkin. Vain yksi. Voi helvetti, kaksi tommosta tyyppiä ei peliälle jaksaa. Miksi? Hyvä. Yes. Voi konekiväri ukko, älä nyt miakka tyyppi tuu sotkemaan asioita, kun mä... Ai! Mä saan tää just tapettua. Huh, hyvä. Ei, noita räjähtäviä tyyppejä ja ei! Vittu mä kuoli, voi saatana! Please, älä oo alusta. Huh. Luojan kiitos, mä sain checkpointin. Meinaan... No... Minut tuntia. Mä olisin muuten aika paljon kironnut, jos... Tommosen koettelemuksen jälkeen ei olisi ollut checkpointtia. Et olisi joutunut vetämään alusta. Mä jo pelkäsin meinaa pahinta. Otetaan sitten haulikot. Ja karhuraudat saa olla. Obliterate this abomination! What? There's more? Sweet mama! It's an orgy of destruction and chaos! Wow! Wish I had a third hand for my other gun! Ei! Hei! Mä oon jumissa koko ajan! Voi jumalauta! Jää siihen kiinni. Lata. Hyvä. Ei! Ja suoraan vastaan! Mitä? Saakeli. More splody guys. Big bada boom. Be careful. Yes, be careful. Just had this suit clean. Mine. Saa tulla. Montako teitä sieltä tulee? Kesuppi. Aa, niin mä sain. Hei, mulla riittää rahat. Yes. Tää ase on sentään tappiin upgradeattu. Mennä mua. Saatana, kun noi tekee kamalasti damage. Miksei toi granaatti voi räjähtää pikkusen nopeemmin? Ai. Ai saatana. Ota. Nyt tulee ruumiita. Mene muualle. Kuolkaa nyt. Mistä mä otan? Ei. Haista paskaa, kun pitää olla tommonen paska kohta.
Voi helveti, helvetti. Ihan kun tässä ei voisi olla yhtään enempää tommosia kusisia vihollisia. Mitä? No niin mä mietin kanssa. Vähän ikävä kohta meinas olemaan, kun tulee molemmissa suunnissa tyyppiä. Ei, älä, vittu. No niin, ei. Mä vihaan tätä. Tää on ihan perseestä. Tää kohta. Mä vihaan tätä. Tää on aivan hirveä. Ihan kuin tässä pelissä ei olisi ollut ihan tarpeeksi kusisuutta. Mikset sinä tartu siihen? Se vaan kävelee läpi. Ei jumalauta. No niin, siinä meni karhuraudat haaskuun. Tapa minut. Aijaa. Kuolet näin. Ja toinen. Ai vittu, selää takaa! Ei vittu kuin joka saatana suunnasta! Siis, missä helvetis mun tarttis olla? Ai mun on pakko olla tää ylhäällä. Ai saatana, mistä tämmönen damage nyt tuli? Käveles! Miksi toi nyt kuole niin helposti? Anna mun kaikki kestää. Nää karhuraudat. Ei ju, vittu kun nää tyypit tulee niin vitun nopee. Se ei voi kuolla! Saakeli. Joko riittää? Älä viitti olla tommonen nyt. Hyvä. Pakko ottaa tää ase. Ja lisää tulee. En mä...
vittu mikä väkimäärä täällä on. Ei he, mene. Ah, mä menin. Ei, näitä räjähtäviä. Tuolla oli yksi vielä. Miks vitussa toi yks ei kuole? Se konekiväri ukko, mitä helvettiä? Lataa-aseet. Siis tää on aivan hirveä. Kuolen nyt jumalauta! Noi. Pieni rauha. Räntää ja liukassa keliä kyllä Suomessa. Joo, niin näkyy olevan kuin plussalla ja Master Bladeillekin oikein mukava torsai-ilta. Millain menee? Yes, se loppu. Ei. Se vielä tämmönen. Ei. Mitä? Kaikki defeat the Marauders again. Ei jumalauta, mikä kohta. Hyi. Ai. Siis aivan hirveä. Ai. Ei, ja sit vielä tämmönenkin vihollinen. Ajaa. Tää on tämmönen areenataistelu. Joo. Ei jumalauta! Älä! Tää on ihan käsittämätöntä. Hirveetä paskaa. Avasin riimin, niin heti kuulu ruma sana. No, se on ihan normaalia. Tää on ihan... Siis tää peli, tää kohta, tää on ihan paska kohta koko pelissä. Kaikista paskin. Aivan hirveä. Kadonnutta valtakuntaa. Jaa, okei. Okay. Aijaa, ei ai niin juu, tai tää tyyppi. Mä painoin B:tä. Voisitko sä kuolla? Ei, vielä kerran täytyy tehdä tää juttu. Voisitko
Olisinko sä nyt kuolla? Ei, milli helaa. Au. Heitä nyt sen murkula. Voisitko sä nyt kuolla? No, hyvä. Yes. Nyt otan tän aseen. Pääseekö mä tonne ylös? Jotenkin. En ainakaan kiipeämällä. Mitä mun pitäis hoidella toi? Ei onnistu. Mitä mun pitäis hoidella toi? Miksen mä voi päästä tuonne ylös? Vau, näkymätön seinä. Peli, please. Mitä mun pitää tehdä tuossa oikeesti? Mä en haluaisi joutua vetämään tätä alusta. Tai se on pakko, en tiedä. You know what else those are good for? Yeah, didn't think so. No ei paljon tehonnut toi granaattikaan, ei tehnyt yhtään damakea. En tiedä. Mä pistän paussilla. Antakaa sarvokatsottuisia pikku hetki. Luonto kutsuu. Niin, backista. Onks kellään mitään tietotaitoa, että mitä mun pitää tehdä tällä kohdalla? Ei mitään hajoa. Okei. En haluaisi joutua aloittaa alusta tosiaan. Eikä pääse tonne. Toi rasti on ihan muuta juttua varten. Se on pelin loppua varten. Okei. Okay. Se on vaan... Siis... Mä heitin tonne granaattia, mä ammuin sitä. Ei mitään damakea tee. Ai. Okei, okay. Mä tähtäsin vaan väärää kohtaan näköjään. Ei sitten mitään. Ei sitten mitään.
Niin kuinka monta kloonia sinussa on? Aha! Otetaan toi. Tää tekee damakea. Tai 41 tonnia. Luulen, että sun pitää tappaa Vertigo. Joo. Toi. Ei tosta. Onneksi toi heavy gunni jäi. Miksi et sä? Olisiko jompikumpi teistä astu siihen karhun rautaan? Tuleeko vielä? Aha. It's not what it looks like. You will be no match. Aijaa. No. Montako teitä oikein tulee? Mitä helvettiä? Olisiko yhtään enempää? Siinä meni kaikki karhuraudat. Hei, mitä? Ai, hei, mitä helvettiä? Vau. Eikö yhtään enempää voisi olla niinku porukkaa, mitä vittua, ihan kun tää loppuvaihe ei olisi ollut. Muutenkin ihan perseestä. Ja kuolema. Niitähän riittää, juu. Kyllä. Ja aivan liikaa. Siis mitä helvettiä. Saanko mä skipata tän? No en saa. Mulla alkaa riittää. Ja se on aina alusta tää koko paskaa. Mä painoin B:tä. Mitä vittua? Mä
with ninja slice and ice attack. Mä painoin se B-tä taas. Mitä? Älä kamera. Voi jumalauta, kiva kun toi yksi tuolla taustalla ampuu. Ei helvetti. Ja meni huti. Mene, käänny mua. Voi jumalauta, kun niillä täytyy olla tommonen liike. Ja huti. Ei saa, mitä vittu kun nyt. Mikset sä jumal... Mihin jäi jumi? Ei helvetti. Ja ei saa skivattua. Mulla kokeittain sijaan Guardians of Galaxy pelissä, kun kuoli ihan tyhmiä juttuja ja sitten aina piti katsoa cutsceneita uudestaan. Joo. Voin kuvitella. Siis... Tää on ihan perseestä. Ensin tappelet kauhean määrän kusisia vihollisia, sitten vielä tämmönen. Mä ymmärtäisin, jos näitä... Tätä vitun sinisteriä tulis joku... Vaikka... Vittu... Viis. Mutta kun näitä... Tulee niinku vittu koko ajan. Ja... Ei helvetti. Ja sit nyt ei niinku... Mitään ei pysty tekemään. Näin. Ja missään ei turvassa. Ja sit se on mukamas olevina nopeampi tää toinen. No mitä helvettiä, miksei tolta... Mä painan tota vitun B-tä. No mene muualle lyömästä. Miks toi toinen käveli? Läpi vaan, no niin. Ei, vittu kun... Voi saatana tää kolmas tyyppi, vittu kun se tulee tolle jälkikäteen. Älä jää siihen tolppaan. Ja mulla ei yhtään karhurautaa. Näin. Ei helvetti. Siis tää on ihan... Ihan vitun paskaa. Ja tää on si... Tää tulee olla helvetin vaikea homma, kun ei mulla noita flashereitäkään ihan loputtomasti ole. Onko tässä joku jippo vai pitääkö vaan raalla voimalla? Mä en tiedä yhtään. Siis mun on pakko turvautua flasareihin. Kuolen nyt jumalauta, kuin helvetin kestävä sä oikein oot. Sä saat damagea siitä karhuraudastakin! Laitan vähän kamaa välissä täältä päin. Mitä? Noniin. No, mistä teitä tulee? Mistä teitä tulee? Koko ajan. Aija. Sain ne stunniin, hyvä. Just kerkesi. Yes! Please, lopu jo. The Sinister Smash.
achievementti tuli äsken. Loppuko tää? Please, ei enää. Mä en halua. Mä nyt varmuuden varmaksi pidä ohjainta kädessä, jos joutuu tappeleen vielä. Älä paina mitään. Okei. Okay. Just push your button to execute our super awesome amazing plan. Sinister is standing right on the... Shut up, stupid! Don't spoil it. Go ahead, player. Whenever you're ready. Okei. Okay. Tässä on vissi joku juttu. Oh, did you want to go make a sandwich while the master villain stands behind me ready to strike? Oh, I'll go right ahead. We'll wait. I know it can be hard to execute a long string of button presses like this one, but you can do it. We believe in you. Still here, FYI. Come on, player. Come on. We've climbed the mountaintop together. Don't give up now. Tora, olisi sitä persettäs vaan. This totally reminds me of that one time with those other dudes when we totally did that one thing and everyone busted up laughing because what's his name fell over to that other guy and we were all like, push that damn button! Ollaan Nord on kyllä loistava ääninäyttelijä. Hands on the controller. Umpi näistä sitten on Nolan Nordin ääni. Kaivaa, todellakin. Okei, Deadpoolin ääni. Aika hyvä roolisuoritus. No DP, no madness. Okei. Seriously, roll credits. We're done here. Oliks se siinä? Oli. Oh, hyvä. Holy shit. That was awesome. Ääni näyttää myös Uncharted-peleissä Nathan Drakea. Okei. Okay. Yes. Lopputekstit. Mahtavaa. Aivan hirveä toi loppukohta. Hyi. Se oli siis en mä voi mitään muuta sanoa, kun se oli ihan saatanasta, toi loppuvaihe. Ei kauhea määrä konekivääriukkoja, kauhea määrä niitä räjähtäviä, kauhea määrä niitä plasma gun ukkoja, sit niitä kynsiämmiä. Plus vielä sitten kauhea mälli, loppuu vielä tota Mr. Sinisteriä. Hyi. Ja tää oli normaalilla. En todellakaan. Siis mä en edes harkittu tämän pelin pelaamista hardilla. En todellakaan. Kiitoksia GG:stä. En todellakaan. Ei. Sitten vaikeimmalla ultraviolensilla. Juu ei. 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 Mä pelaan mieluummin Mutantsin Manhattania vaikeimmalla kuin tätä peliä. Aikamoisen laulun valinnut tää. Aimenu musa on bangeri tässä. Juu, niin on. Katsotaan, tuliks mitään... Jaa. Ei mitään uutta ekstroihin. Okei. Okay. Selvä. Oi. Peli oli siinä. Oi voi.
Ei siinä mennyt kuin 1,5 tuntia läpäistä.